Joo, tuossa aamusta heti niin joutuu vanhaan mummoon auttamaan se kuatu. Kuatu tuossa minun taloessa pihalla ja itse asiassa Bruno. Vartija Bruno huomasi sen. Se rupesi haakkumaan, tulee minä menin tuonne ovelle kahtomaan, minä siinä olin mummo tiellä pitkin pittutta ja tota... Minä lähdin sitten pihalle ja siihen tuli samalla aatojakki pysähti ja siitä tuli tuota joku nainen ja tuota... Mänttiin ja mummo on kuotunut ja pian lyönyt ja pian ollut aaki ja käsi veressä ja tuota... Sitten rupesi se nainen soittamaan heti sinne ambulanssia ja tuota... Niin ei ambulanssia vennut perkele yhdelle mummolle sua. Vaan ne on, se riitti siellä jotta sillä luurin päässä, että kun jos ei ole mitään murtumia tai mitään tämmösiä, niin ei mitään hätte, että ei kun mummo vaan jatkamaan matkoja. Tuota... Minä sitten siinä vaiheessa ajattelin, että minä lähden kameran hakemaan. Kyllä, että tästähän tehdään julkista sitten, että kun... Jos se tässä niin sanotussa hyvinvointivaltiossa se avun suominen on näille vanhalle mummolle näin vaikeeta, niin tehdään sitten julkista siitä, että tuota... Niin eihän siinä, kun mummolla on pie on vaan aaki, niin eihän se apua tarvii, että tuolla kylmässä ilmassahan se on mukava makkala tuolla muassa. Ja... En ymmärrä, että mikä vittu se on tässä Suomen maassa, kun niitä noita vanhuksia kohdellaan saatana kuin roskia. Ja... No sitten se semmoisen 15 minuutin, varmaan 15 minuuttia meni, kun se nainen jutteli sinne pituun hätäkeskus. Sitten sai ne suostu tulemaan ja tuota, minä hajin kameran ja minä olin jo kameran hakenut tuossa ja siinä kuvvali, jotta minä siinä kuvvali, kun ne tuli siihen, niin ensimmäisenä kun ambulanssi tullut pihaan, niin ne ei keskity siihen mun mummoon, vaan ensimmäisenä kun se ambulanssi ovi aakia, niin se sanoi, että kamera pois. Mulla jäi sitten hanskat, kun minä joku sisältä hajin hanskat sen mummon kätten, kun ne oli niin punaiset, ne jäi kylmä ilma tuolla, niin hanskat tiiä, mutta se nyt ei haettu, ne hanskat saa mennä sinne, että minä sisältä hajin ne. Ja... Mutta tota, kyllä sinä saa tuossa miettiä, että onko tämä Suomi hyvinvointivaltio. Vittu, tuossa pihalla on yksi mummo kuotunut, niin eivätkö ruppe ambulanssia sille mummulle lähettämään. Tää on tuossa aatettu. Sulla on nyt puhelu. Ei kato, se on nyt nokallaan mummu tuossa. No niin, mä haluan. Lähettääkö ne sen ambulanssin? No lähettää, mutta ne ei anna mun puhelinta. Hyvä, kiitos. Minä haen lapaset. Joo. Jopas mummolle lapaset. Mummolle lapaset kättä. Kyllä se ambulanssi nyt tullut, mutta tuntuu olevan vaikea. Tässä on yksi vitu ambulanssi saatana. No, tehänpä julkista näytäkin, että... Mitenkö se siellä Iisalmassa tämä terveydenhuolto taas toimii? Perkele. Kamera päälle. Oh. Pane pois. En pane. Julkinen paikka en laita. Oletko sinä kaata? Joo, hän oli kaata. Ihan varma, että pottukoira ei ole kamerata omassa pihassa pois laita. Mutta tässä on tuossa hyvää niinku tuota... Tässä on niinku hyvää esimerkkiä tästä terveydenhuollosta tällä Suomessa, että mummu kuattuu asfaltille, lyöpi piänsä. Ensin ei vielä lähdette ambulanssia. Sitten kun ambulanssihenkilökunta tullaan pihaan, niin alkaa tiuskiminen ja näin poispäin, niin kyllä sinä saa tuossa ihmetellä perkele, että... Hoho!